Nyt mennään kuitenkin Jumalan sanaan jos heti haluatte otsikon tälle päivälle, niin tämän päivän otsikko on Rakkauden kautta vaikuttava usko. Mä oon saarnannut tästä aiheesta kerran aikaisemmin, mutta me ollaan tultu sen äärelle jälleen ja me tarvitaan se tänään. Faith expressing itself through love. Rakkauden kautta vaikuttava usko. Mä saarnasin siitä ehkä joskus vuosi sitten, koska mä koin, että silloin me tarvittiin sitä, mutta me tarvitaan sitä jälleen tänään. Galatalaiskirjan luku 5 ja jae 6 on meidän avainjakeemme tänään, joten voidaan mennä sinne. Mä tuun palaamaan siihen monta kertaa. Ja mä pyydän heti jo tässä vaiheessa teiltä erityistä armoa, sillä mulla on avustusta, joka mitä mä saan tämän paketin pysymään kasassa tänään. Mulla on niin miljoona asiaa, mitkä tuntuu, että pitäisi sanoa, koska me ollaan hyvin mielenkiintoisessa vaiheessa. Ja moni meistä on nyt astelemassa eteenpäin ja mä tahtoisin tänään tarjoilla niin monipuolista ruokaa kuin vain mahdollista, että kaikki pääsevät astelemaan eteenpäin. Mä sanon vielä yhden asian tässä parantumista koskien, koska nyt on valtavat keskustelut meneillään siitä, että no parantaako Jeesus yhä tänään, miten se tapahtuu ja la. Vähän niin kuin, sanotaanko näin, jos sä tahtoisit tänään nyt lähteä täältä vaikka Pietasaareen, niin sähän voisit mennä sinne vaikka autolla tai mopolla tai veneellä tai lentokoneella tai monellakin muulla tapaa. Ja viranomaisia ei niinkään kiinnosta, miten sä aiot sinne mennä, mutta sulla tulee olla lupa. Jos sä menet autolla, niin pitää olla ajokortti. Jos sä menet mopolla, täytyy olla mopokortti. Jos sä aiot lentää, niin sulla täytyy olla lentolupakirja ja niin poispäin. Sama koskee parantumista. Parantuminen voi tapahtua monella tapaa. Se voi laskea niin, että kun me laskemme kädet sairasten päälle, ne tulevat terveiksi. Se voi olla niin, että kun julistetaan sana, Raamattukin sanoo, hän lähetti sanan ja he tulevat terveiksi. No tietenkin sana on myös Jeesus. Mutta myös Jeesuskin puhui sanan, palvelija tuli terveeksi. On monenlaisia eri menetelmiä. On apostolienkin vaatteiden kautta sairaat parani, pahat henget pakeni. Mekin lähetellään aina välillä rukouslinjoja jollekin ihmisille. Se helpompaa heidän vapauttaa uskonsa sillä tavalla. Mutta menetelmästä riippumatta, niin tällähän täytyy olla joku laillinen perusta. Aivan niin kuin sulla täytyy olla laillinen perusta käyttää jotain ajoneuvoa, niin tarvitaan myös laillinen perusta parantumiselle. Menetelmästä riippumatta. Ja se laillinen perusta on se, mitä Jesaja 53:3-5 kertoo meille. Hän oli sairauden mies. Kipujen mies, sairauden tuttava. Hän kantoi meidän kivut. Hän kantoi meidän sairaat ristinpuulle. Se on se laillinen perusta meidän parantumiselle. Kun me ymmärrämme sen, niin me ymmärrämme, että kyse ei ole siitä, että Jumala joskus parantaa näin, kun hän joskus haluaa tehdä jotakin, vaan kaikki perustuu ristillä täytettyyn työhön, jossa Jeesus maksoi hinnan. Se perustuu kaikki ristillä täytettyyn työhön. Se on se laillinen perusta, jolle joka ikinen parantuminen perustuu. Tapahtuu se kätten päälle panemisten kautta tai uskon julistuksen kautta, mitä tahansa. Se perustuu siihen, että Jeesus kantoi meidän sairaudet ristinpuulle ja hänen haavansa kautta olemme paratut. Amen. Siihen se perustuu ja meidän on tärkeää ymmärtää, että tämä on se perusta, jolle me laskemme sen uskomme koskien parantumista. Se on se meidän ajokorttimme ikään kuin. Se on se, mihin kaikki tämä tai minkä varaan kaikki tämä rakentuu. Ja kun me ymmärrämme sen, niin me ymmärrämme, että ei koskaan ole kyse iästä. Siitä, että ansaitsisiko joku parantumista enemmän kuin joku toinen. Että turhaa se nyt on rukoilla 84-vuotiaan puolesta, että säästetään se parantuminen jollekin 15-vuotiaalle. Parantuminen ei lopu taivaan. B, ei koskaan ole kyse siitä, että joku ansaitsisi siitä, vaan siitä, että Jeesus maksoi hinnan joka ikisen puolesta. Joten kun me ymmärretään tämän, niin meillä on perusta sille, miksi me voidaan laskea kädet joko ikisen sairaan päälle ja julistaa, Jeesuksen haaveen kautta sinut on parannettu. Tämä on niin kuin, minusta todella tärkeää ymmärtää, koska siinä vellovassa keskustelussa, mikä tänäänkin käy, niin me huomataan, että tämä opillinen perusta ei ole selvillä ja me keskitytään enemmän siihen, että onko se kätten päälle panemista vai onko se uskojulistus jonkun elämään. Siitä 5 oikeastaan, kun me ymmärrämme, mikä se perusta on, mitä hän teki ristillä meidän puolestamme, mitä hän maksoi ja että siihen sisältyi sekä meidän syntivelkamme, että hän kantoi omat kipumme. Tiedättekö, mä tahdon sanoa sinulle, joka kannat sisäistä kipua, tuskaa, ahdistusta. Jeesus kantoi myös sen ristillä. Mä oon itse ollut masentunut. Niin kuin Marika on joskus täällä kertonut, niin mä ja Marika ollaan oltu tuttuja jo kauan ennen kuin tämä seurakunta perustettiin. Ja mä oon ollut yksi niistä tapauksista, joita Marika on pitkään miettinyt, että miten mä saan tuon nuoren pojan
ymmärtämään oikein sen, mitä Jeesus teki ristiläisen puolesta ja että hän saa olla uusi luomus Kristuksessa Jeesuksessa. Tiedätkö, kun mä ymmärsin evankeliumissa, kun mä luin, siis kun Jeesusta piiskattiin, kun häntä lyötiin, kun naulat iskettiin, kun vielä iskettiin keihäs kylkeen, niin mä ymmärsin, että fyysinen parantuminen on tapahtunut. Mutta sitten kun mä ymmärsin, että Jeesus hikoili verta, mä ymmärsin, että tuo on sisäistä tuskaa. Sisäinen tuska, kun jopa veri tulee ulos ikään kuin hikipisaroina. Sitten vielä lasketaan se piikkikruunu. Sitten mä ymmärsin, että Jeesus on kantanut myös minun sisäisen tuskani, minun sisäisen kipuni. Ja se, mitä hän kantoi, sen tähden minä voin ottaa vastaan minun parantumiseni. Se, mitä hän kantoi, sitä minun ei tarvitse kantaa. No joo. Mä en tiedä, miten mä menin sinne, niin kuin mä sanoin, niin mun tuntuu, että on monta asiaa, mitä pitäisi sanoa. Mutta mennään nyt sinne Galatalaiskirjeeseen lukuun 5 ja jakeeseen 6. Täällä sanotaan näin. Sillä Kristuksessa Jeesuksessa ei auta ympärileikkaus eikä ympärileikkaamattomuus, vaan rakkauden kautta vaikuttava usko. Rakkauden kautta vaikuttava usko on ainut asia, mikä toimii. Me ollaan todella mielenkiintoisessa vaiheessa tässä seurakunnassa ja muutenkin Suomen Sionissa on tapahtunut paljon asioita. Ja nyt on todella tärkeää, että me pidämme kiinni rakkauden kautta vaikuttavasta uskosta niin, että me toimimme oikealla tavalla. Muutenkin me ollaan sellaisessa vaiheessa, että on äärimmäisen tärkeää, että me toimimme oikein. Mä annan nyt yhden esimerkin. Mä nimittäin mietin tätä eilen. Monta kertaa, kun Jumala on vuodottunut jotain väkevää. Oletteko te huomannut, että meidän seurakunta on käynyt läpi tosi monta eri vaihetta. Joskus Jumala on aivan erityiskouluttanut parantumisen alueella, sitten erityiskouluttanut hengessä laulamisen alueella, erityiskouluttanut evankelioimisen alueella. Aina jotain eri juttuja tulee, mitä hän niin kuin erityiskouluttaa meille. Ongelma monta kertaa on, että kasvu saattaa tyrehtyä, kun Jumala jotain antaa jonkun erityiskoulutusjakson tai vuodottaa jotain erityistä. Ja me ollaan niin kiinni siinä, että me jäädään vaan leikkimään sitten sen yhden asian kanssa, eikä jatketa eteenpäin siitä. Ja kun Jumala antaa meille jotakin, meidän tehtävä on mennä viemään se muille. Ja aina kun meillä on valmius antaa, mitä me ollaan saatu, me asetamme itsemme tilaan, jossa me voidaan vastaanottaa jotain lisää. Kun me saadaan ilmestysparantumisesta, evankeliumisesta, ylistämisestä, mitä tahansa, kun me tehdään sitä oikein, vapautetaan se eteenpäin, saat valmis vastaanottamaan lisää. Monen seurakunnan kasvu, kuunnelkaa tarkkaan, ja monen hengellisen liikkeen tai liikehdinnän kasvu ja kehitys on tyrehtynyt siihen, kun ei ole ollut valmiutta antaa eteenpäin, vastaanottaa uutta, vaan on saatu jotain, ja se jokin, mikä me ollaan vastaanotettu, onkin yhtäkkiä tullut ikään kuin Jumalan paikalle, ja on ollut kiinnostavampaa kuin se, että kuunnella, mitä me tehdään tällä asialla, vaan sitten me leikitään vähän meidän lahjalla, ja me leikitään vähän sen kanssa, eikä kuunnella, että hei, mitä me tehdään tällä, ja mennään eteenpäin. Ja se on tosi tärkeää, että kun sinä olet saanut jotakin, pyydä Jumalalta sitä armoa sinun elämääsi. Hän opettaa sinua itse henkilökohtaisesti käyttämään sitä. Sä opit käyttämään, antamaan eteenpäin, vapauttamaan sitä. Sä vapaudut vastaanottamaan lisää. Ja me voidaan mennä eteenpäin. Me voidaan mennä eteenpäin. Siksi aina välillä, kun me ollaan 3 kuukautta oltu jostain tietyssä vaiheessa, niin mä tuun tänne ja vähän niin kuin on tyytymätön. Meidän on mentävä eteenpäin. Meidän on mentävä eteenpäin. Lahjojen vastuullinen käyttö on todella tärkeä. No joo, edelleen, te huomaatte, mun on vaikea mennä sinne rakkauden kautta vaikuttava usko, mutta rakkauden kautta vaikuttava usko on myös osa sitä, että kun me saamme lahjan, me käytämme sitä uskon mukaan rakkauden kautta, joten se liittyy myös tähän hyvin läheisesti. No joo. Mä annan teille tänään, me katsotaan 2 eri henkilöä, vanhan testamentin henkilöä, ja sen jälkeen me katsotaan, miten rakkauden kautta vaikuttava usko voi saada aikaan totaalisen erilaisen lopputuloksen, vaikka tavallaan edellytykset olisi molemmilla Jumalasuhteen kukoistukseen. Ensimmäinen niistä, niin mennään 4. Mooseksen kirjaan. 4. Mooseksen kirja, ja sieltä luku 22. Ja katsotaan hetken aikaa sellaista miestä, joka nimi on Bileam. 4. Mooseksen kirja 22. Ja jakeesta 12. Sieltä löydetään Bileam. Mä luen teille pitkän katkelman. Luvusta 22, jakeet 12-35. Niin te saatte yhtenäisen katkelman kuvailman, että me tiedetään, kuka Bileam, mitä hän teki. Sen jälkeen me verrataan hänen tapausta sellaisen henkilön kuin Rahab. Ja katsotaan, miten nämä 2 eroavat toisistaan. Joten nyt jakeesta 12.
Mutta Jumala sanoi Bileamille, älä mene heidän kanssaan, äläkä kiroa. Jumala sanoi siis Bileamille. Bileam oli siis tämmöinen tietynlainen pakana profeetta. Jumala sanoi Bileamille, älä mene heidän kanssaan, äläkä kiroa sitä kansaa, sillä se on siunattu. Bileam oli pyydetty tulemaan kiroamaan Israelin kanssa. Jumala kieltää. Niin Bileam nousi aamulla ja sanoi Baalakin päämiehille, menkää takaisin maahanne, sillä Herra ei ole sallinut minun lähteä teidän kanssanne. Silloin nousivat Moabin päämiehet ja tulivat Baalakin luo ja sanoivat, Bileam ei suostunut lähtemään meidän kanssamme. Mutta Baalak lähetti uudestaan päämiehiä matkaan, vielä useampia ja arvokkaampia kuin edelliset. Ja he saapuivat Bileamin luo ja sanoivat hänelle, näin sanoo Baalak, Sipporin poika, älä kieltäydy tulemasta minun luokseni, sillä minä palkitsen sinut ylenpalttisesti ja teen kaiken, mitä minulta vaadit. Tule siis ja kiroa minun puolestani tämä kansa. Mutta Bileam vastasi ja sanoi Baalakin palvelijoille, vaikka Baalak antaisi minulle talonsa täyden hopeata ja kultaa, en sittenkään voisi, en pienessä enkä suuressa, rikkoa Herran, minun Jumalani käskyä. Mutta jääkää nyt tänne tekin täksi yöksi, saadakseni tietää, mitä Herra vielä minulle sanoo. Niin Jumala tuli Bileamin tykö yölle ja sanoi hänelle, jos nämä miehet ovat tulleet kutsumaan sinua, niin nousi ja lähde heidän kanssaan, mutta tee vain se, mitä minä sinulle sanon. Ja Bileam nousi aamulla, satuloi aasintammansa ja lähti matkaan Moabin päämiesten kanssa. Mutta kun hän lähti, syttyi Jumalan viha ja Herran enkeli asettui tielle estämään häntä hänen ratsastaessaan aasintammallaan 2 palvelijaa mukanansa. Kun aasintamma näki Herran enkelin seisovan tiellä, paljastettu miekka kädessänsä, niin se poikkesi tieltä ja meni peltoon. Mutta Bileam löi aasintammaa palauttauksensa sen tielle. Pieni välihuomautus, joskus pitää olla tarpeeksi aasi nähdäksensä Jumalan asiat. Joskus täytyy olla tarpeeksi aasi ihmisten silmissä, jotta nähdään se, mitä Jumala tahtoo tehdä. Ennen kuin mä jatkan, niin tuolla muutama viikko sitten, kun oltiin, tai keväällä, kun oltiin Pääsiäisen tietämillä Luumäellä, siellä oli eräs tyttö, joka näki, kun minä näin, kuinka enkeli ilmestyi hänen vierelleen. Ja katko kahleet, kun hän vastasi kyllä Herralle ja se tyttö vapautui. Hän ei nähnyt itse enkeliä. Nyt se tyttö oli tuolla Kouvolassa. Mä en tunnistanut koko tyttöä, se oli niin erinäköinen. Hän oli vapautunut kuorestaan ja sitten hän tuli kertomaan, tieksää, mä olin ratsastamassa ja nyt mäkin sain nähdä enkelin. Ja mä tiesin, halleluja, hän on madaltunut aasintasolle. Sitten Herran enkeli asettui solaan viinitarhojen välille, jossa oli kiviaita kummallakin puolella. Kun aasintamma näki Herran enkelin, niin se painautui aitaan ja likisti Bileamin jalkaa aitaa vasten. Ja hän löi sitä vielä kerran. Silloin Herran enkeli taas meni edemmäs ja asettui ahtaaseen paikkaan, jossa ei ollut tilaa väistyä oikealle eikä vasemmalle. Kun aasintamma näki Herran enkelin, laskeutui se maahan Bileamin alla. Silloin Bileamin viha syttyi ja hän löi aasintammaa sauvalla. Niin Herra avasi aasintamman suun. Se sanoi Bileamille, mitä minä olen sinulle tehnyt, koska lyöt minua jo 3. kerran. Bileam vastasi aasintammalle, sinä olet pitänyt minua pilkkanasi. Olisipa minulla miekka kädessä, niin minä nyt sinut tappaisin. Mutta aasintamma sanoi Bileamille, siis kuinka sokea voi olla, jos aasi puhuu? Hyvänen aika, se olisi voinut myydä se aasi ja tulla rikkaaksi. No ei sentä. Mutta aasintamma sanoi Bileamille, enkä minä ole sinun aasintammasi, jolla olet ratsastanut kaiken aikasi tähän päivään asti. Onko minun ollut tapana tehdä sinulle näin? Hän vastasi, ei. Edelleenkään, siis keskustelee aasin kanssa eikä huomaa, mitä erityistä on tapahtunut. Niin Herra avasi Bileamin silmät, niin että hän näki Herran enkelin seisovan tiellä, paljastettu miekka kädessänsä. Silloin hän kumartui ja heittäytyi kasvoilleen. Niin Herran enkeli sanoi hänelle, minkä tähden olet lyönyt aasintammaasi jo 3 kertaa? Katso, minä olen tullut sinua estämään, sillä ajattelemattomasti sinä olet lähtenyt tälle matkalle vastoin minun tahtooni. Mutta aasintamma näki minut ja on väistynyt minun edestäni jo 3 kertaa. Ja jos se ei oli väistynyt minun edestäni, niin minä olisin surmannut sinut, mutta jättänyt sen elämään. Niin Bileam vastasi Herran enkelille, minä olen tehnyt syntiä, sillä minä en tiennyt, että olit asettunut minua vastaan tielle. Mutta jos tämä ei ole sinulle mieleen, niin minä nyt palaan takaisin. Mutta Herran enkeli sanoi Bileamille, mene näiden miesten kanssa, mutta puhu ainoastaan se, minkä minä sinulle puhun. Niin Bileam lähti Baalakin päämiesten kanssa. Pitkä katkelma, mutta me tarvittiin sen. Kuinka moni teistä luulee, että jos te saisitte, tois Herra avaisi aasin todistamaan teille, niin kyllä me varmasti uskottaisiin Jumalaan ja seurattaisiin häntä. Ja sitten jos se puhuva aasi
polvistuu, sen edestä paljastuu enkeli, niin se enkeli puhuu sinulle, niin kyllä mä varmasti mä tekisin ihan mitä vain Herra käskee mun tehdä. Kun mä vaan saan itse tuollaisen kokemuksen, kun mä itse vaan saan kohdata hänet samalla tavalla, niin aivan varmasti, kyllä mä sit vaan palvelisin Herraa ja tekisin kaiken, mitä hän käskisi minun tehdä. Bileam sai tuon kokemuksen. Hän sai kaikki nuo asiat. Hän sai kaiken sen tiedon. Hän oli pakana profeetta, joo. Mutta Jumala tuli ja ilmestyi hänelle henkilökohtaisella tavalla. Puhu hänelle unessa. Tuli enkeli ilmestys. Aasi alkaa yliluonnollisella tavalla puhua hänelle. Kaikki niin kuin edellytykset olisi siellä, että Bileam olisi oikeasti koko sydämisesti antautunut Herralle. Tekikö hän sitä? Ei. Jos hyppäät muutaman luvun eteenpäin, luku 31, jae 16, siellä sanotaan näin Bileamista. Katso, nehän ne olivat, jotka Bileamin neuvosta saivat israelilaiset antautumaan uskottomuuteen Herraa vastaan. Bileam ei silti antautunut Herran käyttöön, vaikka hän tiesi, että okei, Herra on tosi Jumala. Mutta hän valitsi henkilökohtaisen, mitä mä sanoisin, tyydytyksen mielihyvään, halusi ne rikkaudet, mitä hänelle tarjottiin. Hän tuli ja neuvoi Baalakin miehiä, miten voi lähettää naisia israelaisten keskuuteen, jotka tulee ja viettelee nämä miehet pois Herran tieltä. Hän neuvoi toisin sanoen israelilaiset jumalattomuuteen. Vaikka hänellä oli tuo kokemus, vaikka hänellä oli henkilökohtainen kohtaaminen, vaikka hänellä oli kaikki nuo asiat, niin se ei taannut sitä, että hän olisi pysynyt oikealla tiellä. Se ei koskaan taannut hänelle sitä. Katsotaan, mitä ilmestyskirja vielä sanotaan. Tämä ei nyt ihan opetuksen puolelle, mutta kun mä uskon, että me tarvitaan tämä. Ilmestyskirja, luku 2 ja jae 14, puhun vielä Bileamista. Ja sitten kun mä oon sanonut sen, niin sitten katsotaan tätä toista henkilöä, eli Rahabia. Katsotaan, mikä ero heillä oli. Ilmestyskirja 2.14. Mutta minulla on vähän sinua vastaan, hän kirjoittaa Pergamon seurakunnalle. Sinulla on siellä niitä, jotka pitävät kiinni Bileamin opista, hänen, joka opetti Baalakia virittämään Israelin lapsille sen viettelyksen, että söisivät epäjumalille uhrattua ja haureutta harjoittaisivat. Eli Bileam edelleen oli se, joka johti harhaan, vaikka oli saanut kaikki nuo ilmestykset. Okei, nyt nähdään yksi henkilö, jonka elämässä oli tarpeeksi tietoa, jotta hän varmasti, huomatkaa tietoa, hänellä oli tarpeeksi tietoa voidakseen tehdä ratkaisu. Hänellä oli omin silmin saanut nähdä, omin silmin saanut kokea, omin korvin saanut kuulla, kuinka Aasi puhuu. Kaikki edellytykset on sille, että tässä olisi kuulijainen Jumalan palvelija. Me ollaan samaa mieltä siitä. Hyvä. Pidetään tuo mielessä. Sitten mennään katsomaan toista henkilöä, joka meillä oli täällä. Ja se henkilö on Rahab. Joosuan kirja. Ja luku 2. Jakeet 8-14. Me tarvitaan tämä paksu alustus tähän, jotta mä voisin julistaa sen päälle, joten älkää nyt säikähtäkö heti. Rahab. Joosua 2 ja 8-14. Mutta ennen kuin he olivat laskeutuneet levolle, nousi hän heidän luoksensa katolle ja sanoi miehille. Siis Rahab. Minä tiedän, että Herra antaa teille tämän maan ja että kauhu teitä kohtaan on vallannut meidät ja että kaikki maan asukkaat menehtyvät pelkoon teidän edessänne. Sillä me olemme kuulleet, kuinka Herra kuivasi Kaisalameren vedet teidän tieltänne, kun lähditte Egyptistä, ja mitä te teitte niille 2 amorilaisten kuninkaalle tuolla puolella Jordanin, Siihonille ja Oogille, jotka te vihitte tuhon omiksi. Kun me sen kuulimme, raukesi meidän sydämemme, eikä kenessäkään ole enää rohkeutta asettua teitä vastaan, sillä Herra teidän Jumalanne on Jumala ylhäällä taivaassa ja alhaalla maan päällä. Niin vannokaa nyt minulle Herran kautta, että niin kuin minä olen tehnyt teille laupeuden, tekin teette laupeuden minun isäni perheelle ja antakaa minulle varma merkki siitä, että jätätte eloon minun isäni, äitini, veljeni, sisareni ja kaikki heidän omaisensa ja pelastatte meidät kuolemasta. Niin miehet sanovat hänelle, me vastaamme me hengellämme teidän hengestänne, jos vain ette ilmaise tätä meidän asiaamme. Kun Herra antaa meille tämän maan, niin me osoitamme sinulle laupeutta ja uskollisuutta. No niin, nyt ollaan päästy tutustumaan toisen henkilön, joka oli Portto, Rahab, jolla ei ollut paljon tietoa, jolla ei ollut henkilökohtaista kohtaamista, jolla ei ollut enkeli-ilmestystä, jolla ei ollut puhuvaa aasia. Hänellä ei ollut yhtään henkilökohtaista todistusta, mutta hän oli kuullut
mitä muille oli tapahtunut. Ja se synnytti hänessä uskon ja hän valitsi uskoa sen todeksi, vaikka ei ollut henkilökohtaista kokemusta, vaikka ei ollut henkilökohtaista kohtaamista. Ei ollut omaa perästä semmoista, mä tiedän just mitä silloin tapahtuu, koska ei hän ollut kohdannut, ei hän ollut saanut nähdä enkeliä, ei Jumala ollut puhunut hänelle unessa, hän vaan kuuli mitä muille oli tapahtunut. Nyt nähdään 2 totaalisen erilaista henkilöä. Ihan hetkeksi aikaa. Muistutan vielä itsemme Bileamista. Bileam, pakana profeetta. Jumala puhuu hänelle unessa. Hän saa enkeli-ilmestyksen, puhuva aasi, useita kohtaamisia, väkeviä kokemuksia. Kaikki on siellä, jotta hän tekisi valinnan, lähti seuraamaan Jumalaa. Tarpeeksi tietoa. Sitten on portta Rahab, joka suoraan sanottuna ei tiedä yhtään mistään mitään. Ei tiedä kuka on Israelin Jumala, mitä hänen palveleminen tarkoittaa, mitä hänen seuraaminen tarkoittaa. Ei ole enkelikohtaamista, ei ole puhuvaa aasia, ei ole henkilökohtaisia kokemuksia ja kohtaamisia. Mutta kuulemansa perusteella hän teki päätöksen uskoa, että tuo on tosi Jumala. Ja näiden 2, siis muistatteko mitä Rahabille tapahtui? Todellakin, kun hebrealaiset tulee, ne vallottaa Jerikon, portta Rahab säästyy. Milloin me luetaan portta Rahabista seuraavan kerran? Jeesuksen sukuluettelossa. Portto Rahab Jeesuksen sukuluettelossa. Miksi? Uskon vanhurskautensa vuoksi, koska hän ojentautui sen mukaan, mitä hän kuuli, vaikka ei ollut vielä henkilökohtaista kohtaamista, vaikka ei ollut henkilökohtaista kokemusta, ei ollut enkeli-ilmestystä, ei ollut puhuvaa aasia, mutta hän kuuli ja hän päätti, että vaikka mä en vielä itse ymmärrä, vaikka mä en itse ole nähnyt, en ole kokenut, mä päätän uskoa tuon todeksi. Bileamilla oli kaikki kokemukset, hän oli kaikki nuo jutut, silti hän ei uskonut. Mitä mä tahdon tällä sanoa? Sen, että kaikki ne kokemukset, mitkä meillä on Jumalan kanssa, ne on äärimmäisen tärkeitä. Ne kohtaamiset, mitkä meillä on Jumalan kanssa, ne on äärimmäisen tärkeitä meille itsellemme. Ne on elämää muuttavia kokemuksia. Mutta älä sinä sorru siihen, että mä en tee mitään ennen kuin mä saan kokea sen, mitä Patrik on. Ennen kuin mä saan kokea sen, mitä tuo toinen on kokenut, niin mä en tee yhtään mitään. Koska sä pidätät itsesi siitä siunauksesta, että ottaisit uskon askeleen ja ojentautuisit eteenpäin. Ja sinä saisit henkilökohtaisen kohtaamisen Jumalan kanssa. Rahab ei ollut kokenut mitään, ei ollut vielä ymmärtänyt edes, kuka Israelin Jumala varmaan on. Mutta se, mitä hän kuuli, vakuutti hänen sydämensä, synnytti uskon Jumalaa kohtaan. Ja hän pelastui ja hän pääsi Jeesuksen sukuluetteloon, Jeesuksen sukulinen. Siis niin autuas paikka, missä olla. Jeesuksen perheeseen toisin sanoen. Kun me ojentaudumme uskossa, halleluja, niin me sijoittaudumme yhtäkkiä sellaiselle linjalle, mistä virtaa siunaukset, halleluja. Ja historia osoittaa, että sitä voi joutua jopa Jeesuksen sukuluetteloon. Kun ojentautuu oikealle paikalle, vaikka ei tietäisi. Kaikille teille, jotka tunnette tässä seurakunnassa ja koette, että no, Marjo se on tuolla aina lattialla ja se kokee valtavia asioita ja näkee näkyjä. Ja Patrik se aina välillä kannetaan lavalla ja se nyt joikaa, se laulaa ja puhuu saamea. Ja Lindakin se vaan hoilottaa siellä. Ja minä tönkki, minä en koe yhtään mitään. Ja no minä en kyllä sit, minä en lähde muuten evankelioimaan niin kuin minäkin olen kokenut. Mä tiedän, että me ollaan välillä äänekäs seurakunta ja me ollaan tosi värikäs seurakunta monella tapaa. Älä anna se, mitä joku toinen on kohdannut Jumalan kanssa, olla esteenä sinulle, että sinä jatkaisi eteenpäin siitä, missä sinä olet juuri nyt. Koska samalla tavalla Jumalan sana on julistettu meille joka ikiselle. Ja se on se sana, joka saa sen aikaan. Se on se sana, joka johdattaa joka ikisen myös niihin henkilökohtaisiin kohtaamisiin. Mutta me nähtiin tällä sanasta, että vaikka Bileamilla oli kaikki, niin se ei silti ollut tarpeeksi. Miksi? Sydämen asenne, hänen sydämensä asenne Jumalan edessä. Ja nyt me päästään siihen, että ainut, mikä oikeastaan on merkitystä, on rakkauden kautta vaikuttava usko. Oli kokemuksia tai ei, oli ymmärrystä tai ei, oli tietoa tai ei, mutta rakkauden kautta vaikuttava usko saa aikaan niin valtavan paljon tässä seurakunnassa, meidän joka ikisen elämässä. Rakkauden kautta vaikuttava usko. Mitä mä tarkoitan? Kaikki teistä varmaan tietää jo, mitä usko on. Jos ette tiedä, mitä usko on, niin olet astunut oikean taloon. Täällä opetetaan varmasti uskon alkeet ja uskon perusteet. Mutta sitten opetetaan myös paljon muuta, koska usko itsessään on tosi kova juttu. Usko on kova, se on mekaniikka, se on työkalu. Ja me ei voida toimia pelkästään uskon varassa. Siis sehän on, sanotaanko, että se on uskon liikkeen suurimpia ikään kuin kipukohtia. Että on varustettu ihmiset työkalulla,
ja mekaniikalla, mutta ei ole suhdetta. Jos ei ole ilmestystä siitä, kuka Isä on, niin kaikki on vaan tekemistä, julista, kerro vaan ja tee vaan. Missä armo on? Missä Jumalan äänen kuuleminen? Missä hänessä lepääminen? Jos se puuttuu, niin se jää tosi ontoksi ja siitä tulee kovaa. Mutta kun nämä yhdistetään, siitä tulee rakkauden kautta vaikuttavaa uskoa. Ja se on se, mikä saa aikaan paljon. Se on se, mikä vaikuttaa. Rakkauden kautta vaikuttava usko saa aikaan paljon. Olit sinä siinä mielessä niin kuin Bileam, että sulla on valtavia kokemuksia kaiken aikaa. Tai niin kuin Rahab, että no mä en tiedä yhtään mitään, mutta mä tahdon olla samalla puolella kuin te. Mä tahdon olla, koska mä näen ja mä oon kuullut, mulla ei ole mitään kokemuksia, mutta mä oon kuullut muiden kokemuksista. Mä oon kuullut kerrottavan tästä Jumalasta ja mä tahdon kuulua hänen joukkoon. Mä valitsen uskoa ja minä asettaudun siihen linjaan, jossa siunaukset virtaa, halleluja. Mä tahdon kuulua Jumalan perheessä, mä tahdon olla hänen oma. Siinä on uskoa, ja kun se lähtee vaikuttamaan rakkauden kautta, niin se toimii aivan valtavalla tavalla. Niin kuin mä sanoin, usko itsessään saattaa olla tosi kova. Ja jos meillä ei ole rakkauden kautta vaikuttavaa uskoa, niin vaikka meillä olisi kuinka uskoa, niin me ei saada ihmiset vastaanottamaan meiltä. Koska se tapahtuu ylhäältä päin, se tapahtuu niin kovalla tavalla. Mutta kun se tapahtuu rakkauden kautta, se tapahtuu rakkauden kielellä, niin kuka tahansa voi ottaa sen vastaan, mitä meillä on. Ensimmäinen kirje korintolaisille, luku 8 ja jae 1. 1 Kor 8 ja 1. Mitä sitten epäjumalille uhrattuun lihaan tulee, niin tiedämme, että meillä kaikilla on tieto. Tieto paisuttaa, mutta rakkaus rakentaa. Out. Bileamilla tuli tietoa tiedon päälle. Hän oli kuullut, enkeli oli ilmestynyt, se oli puhunut, hän oli itse nähnyt, oli paljon tietoa. Se paisutti vaan hänen mielensä. Se sanoi aikaan sydämen muutosta, koska hän antanut sydäntään rakkaussuhteelle. Mutta rakkaus rakentaa. Tieto paisuttaa, rakkaus rakentaa. Miksi mä sanon, että tämä on todella tärkeää seurakunnassa, jossa me pidetään seminaaripäiviä. Me tahdotaan oppia enemmän. Ei tehdä sitä virhettä, että me paisutaan vaan tiedosta. Ja meistä tulee niin, siis ymmärtäkää oikein nyt, kun mä sanon, että meistä tulee niin oikeaoppisia, että me ollaan lyömässä toisia alas. Mä en yhtään väheksy oikeaoppisuutta. Oikeaoppisuus on niin kuin kaiken perusta, että se toimii oikein. Mutta jos meidän tietoisuutemme siitä, että mä oon enemmän oikeassa joku muu, on meille tärkeämpää kuin se, että me rakastamme kaikki Jeesukselle, niin me ollaan enemmän eksyksissä kuin kukaan muu. On todella harhassa. Jos meidän tavoitteena on osoittaa jollekin toiselle, että mä oon enemmän oikeassa kuin sinä. Sen sijaan, että me rakastaisimme heidät kaikki Jumalalle, niin me ollaan todella eksyksissä. Jeesus sanoi varoittaa Matteus 20:29. Te joudutte eksyksiin, koska te ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Ja rakkaus on myös valtava voima, joka vaikuttaa. Rahab ja Bileam on meille tietyllä tavalla varoittavat esimerkit, mutta myös opettavat esimerkit. Tulkaa vielä katsomaan Jaakobin kirjeeseen, lukuun 2, jakeeseen 25, miten muuten Rahabista puhutaan myöhemmin. Jaakob 2 ja 25. Täällä sanotaan näin. Eikö myös samoin portto Rahab tullut vanhurskaaksi teoista, kun hän otti lähettiläät luokseen ja päästi heidät toista tietä pois? Siellä mainitaan Rahab. Hebrealaiskirjeessä luvussa 11, joka on tämmöinen niin kuin uskon, miten mä sanoisin, wall of faith, hall of faith. Se on tavallaan tämmöinen seinämä, jossa on kaikkia näitä suuria uskon nimiä, uskon ihmisiä. Kuka siellä löytyy? Rahab. Ei ollut tietoa, ei ollut valtavia näkyjä, ei ollut kaikkea ymmärrystä, mutta hän uskoi sen pohjalta, mitä hänellä oli. Siis tiedättekö, joka ikisen teistä, jotka olette tässä talossa, mä voisin lähettää teidät johonkin Indokiinaan lähetystyöntekijöiksi. Teillä on ihan tarpeeksi tietoa. Se on ihan valhe, että no en mä tiedä tarpeeksi. Ongelma on, että me ei toimita sen tiedon pohjalta, mikä meillä on. Tiedättekö, mä voin ihan myöntää teille, että kuka on huomannut esimerkiksi, että mulla on tiedonsanat alkanut toimia uudella tavalla. Nyt mulla on 6 kertaa tullut henkilön kotiosoite tai rekisterinumero. Ja se oli niin noloa eilenkin, kun mä tiesin, mä olin Tampereella ja mä rupesin näkemään, niin kun mä tiesin, että mun täytyy kutsua yksi henkilö esiin. Ja mä näin niin kun rekisterikilven pohjan, mutta siinä ei ollut kirjaimia. Jumala teki aina niin, että mä saa kaikkia tietoa. Mun on pakko sanoa, että täällä on joku ihminen ja se rekisterikilven reuna alkaa terävöityä. Joka on tullut autolla, terävöityy taas. Jonka rekisterinumero on
ja sitten hiki virtaa jo. Mun täytyy toimia sen tiedon pohjalta, mikä mulla on. En mä saa kaikkia vastauksia. Sitten mä seison siellä. Se on A, D, S, 1. Ja en mä saanut enempää kuin se ADS 1, mutta se henkilö löytyi sieltä. Hänen elämänsä muuttui eilen. Mutta ehkä se voi olla niin, että kun Jumala näkee, että mä oon uskollinen sen lahjan kanssa, niin se varmasti tulee helpommaksi. Ja muutenkin näkeminen ja kaikkien lahjan käyttäminen helpottuu ajan kanssa. Mutta kun mä toimin sen vähän varassa, mitä mä tiedän ja ymmärrän, Jumala voi antaa aina enemmän. Ja silloin me toimitaan niin kuin Raahab. En mä tiedä vielä kaikkea, en mä ymmärrä kaikkea. Sen pohjalla, mitä mä tiedän, mä tahdon toimia oikein. Mä teen sen, mikä mulla on. No joo. Mitä tapahtuu seurakunnassa, kun me alamme toimia rakkauden kautta vaikuttavan uskon kautta? Rakkauden kautta vaikuttava usko. Mitä se saa aikaan meissä? Me nähtiin äsken, miksi meidän täytyy uskoa sen vähäisenkin pohjalta, mitä me tiedämme. Jotta me toimimme niin kuin Raahab, joka on meille esimerkki Raamatun mukaan. Vaikka ei tiedetä paljon, toimitaan sen varassa uskossa. Mutta rakkauden kautta vaikuttava usko, joka on meidän varsinainen otsikko. Mitä se saa aikaan? Mitä rakkauden kautta vaikuttava usko saa aikaan? Ja kohta 1, mä otan teille vain 3 asiaa tänään, koska mä tiedän, että Pyhä Henki tahtoo tässä lopussa tehdä jotain. Ensimmäinen asia on se, että ihmiset muuttuvat. Ihmiset alkaa muuttua, koska ne osaa ottaa vastaan, koska usko yksin on kova, mutta kun se tulee rakkaudessa, niin ihminen ottaa sen vastaan. Jos meidän seurakunnissa on ihmisiä, jotka me ollaan monesta seurakunnasta täältä nytkin. Ja sä koet, että siellä on joku ihminen, joka on ollut kahleissa vaikka kuinka pitkään. Ja sitä on koitettu vapauttaa, on koitettu julistaa hänen elämänsä, vaikka mitä. Ja uskossa ikään kuin jyrätä läpi ja ei mitään tapahdu. Rakkauden kautta vaikuttava usko. Varsinkin, jos ne on vielä niitä oikein jääräpäitä. Jotka on aina vastahankaan. Rakkauden kautta vaikuttava usko. Tiedätkö, kun mä oon joskus itse ajatellut näin, kun mulla on ollut sellaisia ihmisiä, jotka mä oon tahtonut niin kuin uskossa julistaa jotain heidän elämänsä. Mä huomaan, että ei taha ottaa vastaan. Ei millään. Se on niin kuin kaataisi vettä hanhen selkään, että valuu pois. Sitten mä oon vaan tietoisesti ruvennut rakastamaan niitä. Ja mä ajattelin, että tämä mun rakkaus on vähän niin kuin semmoinen hyvä happo. Kun pikkuhiljaa se syövyttää sitä kuorta rikki. Ja yhtäkkiä tie on auki sydämeen, ja nyt mä voin toimia sen uskon varassa, mikä mulla on. Ja julistaa sinne sanan, ja heidän elämänsä muuttuvat. Rakkaus tuo yleensäkin ihmiset tilaan, jossa me ollaan vastaanottavaisia. Varsinkin tässä maassa, ja varsinkin vielä uskovien piireissä, jossa muuten on enemmän loukkaantuneita ihmisiä kuin missään koko Suomen maassa. Valitettavasti. Ei ole mitään sellaista piiriä kuin uskovien piirit Suomessa, jossa on niin paljon ihmisiä, jotka on pettyneitä toisiin oman kaltaisiinsa, kuin Suomen uskovat. Ja sen takia meillä on vaikea luottaa toisimme, meillä on vaikea ottaa vastaan mitään toisilta, mutta kun me aletaan rakastaa ihan oikeasti, niin sitten myös se, mitä meillä on kerrottavana, mitä Jumala on laskenut meidän sydämelle jotain toista varten, myös me voidaan jakaa se, koska se tapahtuu rakkaudesta käsin. Ja ihmisten elämät alkaa muuttua. Se on ensimmäinen asia, mikä tapahtuu. Toinen asia, mikä tapahtuu, kun me aletaan toimia rakkauden kautta vaikuttavan uskon kautta, on se, että rakkaus poistaa vajavuuden. Rakkaus poistaa sen, mikä vajavaista on. Ensimmäinen kirje korintolaisille, luku 13, sehän kertoo meille rakkaudesta ja se on tämmöinen rakkauden ylistys. Meidän ymmärrys siitä luvusta on väärä, mä uskon, sen takia, että sitä luetaan aina vihkiseremonioissa. Ja siitä on tullut tämmöinen kiva juttu, niin kuin se olisi joku runo. Se ei ole mikään runo, se ei ole mikään värssy, se ei ole mikään rämssy. Itse asiassa mä haluaisin, että sitä ei edes luettaisi muun ja Maria häissä. Ihan vaan sen takia, että ihmiset silloinkin hätkähtää. Ettekö te meidän lukea sitä? Ei kun me luetaan Raamatusta jotain muuta. Vaikka pelastuskutsu tai jotain. Vaikka jotain muuta. Meidän täytyy ensinnäkin ymmärtää, missä asiayhteydessä ensimmäinen korintolaiskirje 13 tulee. Ensi luku 12 kertoo armolahjoista. Ja päättyy siihen, että nyt minä osoitan teille tien, joka on kaikkia muita korkeampi. Halleluja. Voi tavaton. Tie, joka on kaikkia muita korkeampi. Nyt mulla ihan just palaa korvat rikki.
Rakkauden tie. Rakkauden tie. Kaikkia muita korkeampi. Ja sitten siellä kerrotaan siitä, kuinka profetoiminen lakkaa yhtenä päivänä, kielen puhuminen lakkaa, kaikki nämä. Sitten siellä tulee nämä väkevät sanat, että sillä kun rakkaus tulee, se poistaa sen, mikä on vajavaista. Tarkoittaako se, että rakkaus hiljentää profetoimisen? Ei, vaan rakkaus poistaa meidän profetoimisesta sen, mikä on vajaavaista. Rakkaus poistaa meidän kielillä puhumisesta sen, mikä on vajaavaista. Rakkaus poistaa armolahjojen käytöstä sen, mikä on vajaavaista. Ja silloin me toimimme armolahjan kanssa täyteydestä käsin, koska rakkaus poistaa vajaavuuden. Kun tässä tilassa, kun me vielä, ollaan ihan rehellinen, että kun me käytetään armolahjoja tässä talossa, niin me ollaan vielä tosi vajaavaisia armolahjojen käytön kohdalla. Enkä vaan tarkoita sitä, että kaikki armolahjat ei ole käytössä, vaan se tapa, jolla me käytämme niitä, on tosi vajaavaista. Mutta mikä on ratkaisu? Rakkaus. Kun rakkaus valtaa, se poistaa se, mikä on vajaavaista. Miten niin? Kun joku vaikka käyttää väärin jotain lahjaa, niin se on niin helppo korjata se tilanne, kun menee sinne, että rakkaudellisesti, rakas sisko, katso mitä Herra tekee tuolla. Kuuntele mitä Herra sanoo nyt. Tullaan rakkaudella. Rakkaudellisesti Jumala ojentaa, ohjaa, kasvattaa, nostaa, ohjaa oikealla tavalla. Poistaa vajavuuden. Se lahja tulee täydelliseksi sille käyttäjälle. Siis meidän ongelmahan on se, että sanotaanko vaikka perustilanne jossain seurakunnassa. Joku tulee tänne eteen profetoimaan, käsi tärisee. Herra sanoo! 3 viikon kuluttua! Venäjä hyökkää! Se tulee Lappeenrannan pohjoispuolelta! Nyt mä kiusaan teitä. Miksi? Siksi, että tämä negatiivinen profeettallisuus on ensinnäkin ainut profeettallisuus, mihin me ollaan tottuneita Suomessa. Ja meillä on aina joku käsitäri ja Venäjä hyökkää jostain. Sitten tilanne on yleensä se, että kukaan ei sano mitään, kaikki on vaan kylmiä ja järkyttyneitä. Sitten kahveilla niin puhutaan, että miten se oikein meni tommosta sanomaan. Ei mulla ainakaan henki yhtynyt. No ei kyllä, mulla ei tommosta. Kukaan ei koskaan anna sille henkilölle kasvun mahdollisuutta. Meidän rakkaudessa sanomaan, että tiedätkö, että mun henki ei kyllä ainakaan yhtynyt tuohon. Että kerropa, että mitä sä näit, mitä sä koit. Että varmaan se, mitä sä näit, oli ihan oikein, mutta olikohan tulkinnassa jotain astia omaa makua. Rakkaudessa poistettaisiin vajaavuus. Sen sijaan me ei anneta koskaan toiselle kasvumahdollisuutta, vaan selän takana puhutaan, että mikä ihmeen roskajuttu tuo oikein. Se oli mitään yhtään sanomaa. Mä en ainakaan ymmärtänyt sen huutamisesta yhtään mitään. Mitä se oikein kalatti siellä? Ei mua ainakaan yhtään. Rakkaudet, se on rakkaudettomuutta. Koska jos sä rakastat sitä henkilöä, sinä annat sille henkilölle mahdollisuuden kasvaa hänen lahjansa käytössä ja menet jakamaan, mitä sinä itse koet. Sitä on oikea rakkaus. Rakkauden kautta vaikuttava usko. Rakkaus poistaa vajavuuden. No joo, viimeinen asia, mä en tiedä, että mä oon puhunut pitkään. Viimeinen asia, mikä tapahtuu, kun rakkauden kautta vaikuttava usko saa alkaa toimia seurakunnassa, on se, että syntyy aivan uudenlaisia ihmissuhteita. Alkaa syntyä aivan uudenlaisia ihmissuhteita. Mä osoitan teille, mitä mä tarkoitan. Tulkaa ensimmäisen Samuelin kirjaan, lukuun 18. Tämä on ihan oma kokonaisuutensa, mikä täytyy käydä läpi joskus. Mutta se oli pakko tähän teeman avauksen saada mukaan. 1 Samuel 18, jakeet 1-5. Tässä on Daavidin ja Joonatanin ystävyyden alku. David, tämä nuori paimenpoika, tuleva kuningas, Jumala voiteli hänet kuninkaaksi. Profeetta voiteli hänet kuninkaaksi. Jumalan silmissä hän oli jo kuningas. Joonatan, Saulin poika, luonnollisessa perimäjärjestyksessä seuraava kuningas. Mutta siinä oli Herran valitsema kuningas. Miten Joonatan käyttäytyy, kun hän huomaa, että hei, nyt on valinta siirtynyt jonkun toisen kohdalle. Joonatan olisi voinut, tuo on muuten mun juttu. Ja koittaa itsekin kääntää häntä vastaan. Mitä täällä tapahtuu? Mitä siinä? Katsotaan. Kun hän oli lakannut puhumasta Saulin kanssa, kiintyi Joonatan kaikesta sielustaan Daavidiin, ja Joonatan rakasti häntä niin kuin omaa sieluansa. Ja Saul otti hänet sinä päivänä luoksensa, eikä sallinut hänen enää palata isänsä kotiin. Ja Joonatan teki liiton Daavidin kanssa, sillä hän rakasti häntä niin kuin omaa sieluansa. Ja nyt kuulkaa. Ja Joonatan riisui viitan, joka hänellä oli yllänsä, ja antoi sen Daavidille. Ja samoin takkinsa, vieläpä miekkansa, jousensa ja vyönsä. Daavid lähti, minne vain Saul hänet lähetti, ja hän menestyi. Apua, tuolla on kirosana jossain.
Ei, kun kyllä se lukee siinä. Menestyy. Niin Saul asetti hänet sotamiesten päälliköksi. Ja se oli mieleen kaikelle kansalle ja myös Saulin palvelijoille. Huomatkaa, Joonatan tajuaa, että hei, nyt on Herran valinta siirtynyt tämän kohdalle. Herran valinta on hänen yllään. Koska hän rakasti häntä, niin hänellä oli valmius tunnistaa ja tunnustaa Jumalan työ jonkun toisen ihmisen elämässä. Koska hän rakasti häntä, niin hänellä oli valmius sanoa, että tuo, mikä ehkä luonnollisessa järjestyksessä kuuluisi minulle, onkin nyt sinun ylläsi. Ja koska hän rakasti häntä, tässä on mun viitta, tehtävä. Tässä on mun takki, minun suoja. Tässä on mun miekka, tässä on jopa jouset. Hän antoi kaiken hänelle, koska hän näki Jumalan työn toisen ihmisen elämässä. Kun rakkauden kautta vaikuttava usko pääsee valtaamaan seurakuntaa, niin me aletaan kunnioittaa toisiamme uudella tavalla. Ja meidän ihmissuhteet perustuu rakkauteen. Ja kun me rakastamme toisiamme oikeanlaisella rakkaudella, tulee ja löytyy valmius uhrata. Valmius kunnioittaa toista yli itsensä. Ja valmius antaa toiselle jotain sellaista, mikä meidän mielestä olisi luonnollisesti meidän. Tai kuuluisi mulle. Tiedättekö, silloin syntyy kunnioittamisen kulttuuri. Koska me aletaan nähdä Jumalan valinta ja Jumalan työ muiden ihmisten elämässä. Se ei ole mahdollista, jos se ei tapahdu rakkaudesta käsin. Mutta rakkaus vapauttaa meidät tilaan, jossa mun on oikeasti mahdollista katsoa, mitä Jumala tahtoo sanoa tuosta toisesta ihmisestä. Rakkauden kautta vaikuttava usko synnyttää uusia ihmissuhteita, jotka on niin kuin liitolla vahvistettuja. Jotka on niin vahvoja, että niitä ei mikään pysty murtamaan. Ja tiedättekö, tätä me tarvitaan, rakas seurakunta. Me tarvitaan tätä, koska me ollaan ajassa, jossa meitä vastaan tullaan hyökkäämään. Hyökätään kaiken aikaa. Me tarvitaan ihmissuhteita, jotka perustuu rakkauteen. Ja siihen, että rakkaudessa minä tunnustan ja tunnistan Jumalan työn sinun elämässä. Ja mä kunnioitan sitä, että Jumala on valinnut sinut tuohon tehtävään. Niin kuin mä kunnioitan sitä, että Jumala on valinnut sinut nostamaan nuoret, eikä minua. Ja mä rakastan sua ja mä kunnioitan sinua. Ja se on niin kuin liitto se meidän ihmissuhde. Ja tuli mitä vain, niin sitä ei voi repiä, sitä ei voi rikkoa. Miksi? Koska se perustuu rakkauden kautta vaikuttavaan uskoon. Halleluja. Rakkaus on vapauttanut minut asemaan, jossa minä voin uskoa siihen, mitä Jumala on laskenut jollekin toiselle ihmiselle. Niin kauan kun ei ole rakkautta, niin meillä on helppo uskoa vaan sitä, mitä Jumala tahtoo antaa mulle. Mutta rakkauden kautta vaikuttava usko alkaa uskoa siihen, miten Jumala valtuuttaa toisia, mitä Jumala asettaa toisten ihmisten elämään. Ja se synnyttää terveelliset ihmissuhteet, jossa kaikki valta-asetelmat saattaa muuttua. Valta-asetelma muuttuu ihan totaalisesti Daavidin ja Joonatanin kautta. Tiedättekö miksi? Mä tiedän, että tässä talossa on rakkauden kautta vaikuttavaa uskoa. Tiedättekö, miksi mä tiedän, että tässä talossa täytyy olla rakkauden kautta vaikuttavaa uskoa? Sen takia, että teidän pastori on 23. Ja teidän keski-ikä tänään on huomattavasti enemmän. Teillä on millään tavalla luonnollinen asetelma. Tässä ei ole mitään järkevää koko tässä touhussa. Mä ymmärrän ihan hyvin niitä maailman kriitikoita, jotka kysyy, että mikä on juttu oikein, niin juoksee sinne kuuntelemaan jotain nuorta mistä. Niin, jos ei kuule ääntä äänen takana, niin ei tässä ole mitään järkeä. Tämä on hullun touhua. Me ollaankin Jumalan hulluja, halleluja. Mutta rakkauden kautta vaikuttava usko vapauttaa meidät sellaisiin ihmissuhteisiin, jossa me kunnioitetaan, toimitaan, rakastetaan ja uskotaan sen pohjalta, mitä Jumala tekee toisten ihmisten elämässä. Jumalan ilmoituksen perusteella, ei luonnollisten asioiden, ei luonnollisten perimäjärjestyksessä, kun sinä oot kuninkaan poika. Siksi, että sä oot filosofian maisteri. Siksi, että sä oot teologian tohtori. Siksi, että vaan siksi, että sinä olet Herran valittu juuri tuota tehtävää varten. Ja mä näen sen sun elämässä. Mä kunnioitan sitä. Koska mä rakastan sua, niin mun on helppo kunnioittaa sitä, mitä Jumala tekee sun elämässä. Koska mulla ei ole mitään tarvetta pönkittää itseäni. Vaan mä tahdon, että sä menestyt. Että sinä menet pitkälle. Että sinä saat kasvaa ja tulla vahvaksi. Koska mä rakastan sua. Ja siksi mun on helppo uskoa sinuun. Ja uskoa sun kutsuun sun elämässä. Rakkauden kautta vaikuttava usko. Mun rukous on, että joku on löytänyt punaisen langan kaikesta siitä, mitä mä oon tänään sanonut. Ensinnäkin, usko. Valitse uskoa, vaikka sulla ei olisi kaikkia kokemuksia, vaikka sulla ei olisi kaikkia tietoa.
Älä odota, että sä saat Bileamin kokemukset, koska Bileamin tarina ei päättynyt hyvin. Valitse uskoa, niin kuin Raahab uskoi, vaikka hän ei tiennyt paljon, vaikka hän ei ymmärtänyt, hän kuului vain vähäisesti. Mutta se riitti ja hänet luettiin uskon vanhurskaaksi. Hän siirtyi siihen siunauksen linjaan, jossa tuli Jeesuksen sukupuu. Valitse uskoa, mutta sen lisäksi olkoon se toisenlaista uskoa kuin tähän asti ollaan nähty. Olkoon se rakkauden kautta vaikuttavaa uskoa, joka saa aikaan paljon. Isä, Jeesuksen nimessä, mä kiitän siitä, että tämän päivän tiivis paketti ja tuhti paketti laskeutukoon meidän sydämiin yliluonnollisella tavalla. Herra, mä pyydän, että viisauden ja ilmestyksen henki tekee nyt työnsä. Herra, mä kiitän siitä, että sä pystyt viemään meitä aivan uudelle tasolle rakkauden kautta vaikuttavassa uskossa. Herra, kiitos siitä, että tämä sali saa olla täynnä uskossa vahvoja, varmoja, uskon jättiläisiä, jotka tietävät, että kun he puhuvat vuorelle, se väistyy, se heittäytyy mereen. Kun he laskevat kätensä sairasten päälle, nämä paranevat. Mutta kiitos siitä, että se ei ole kovaa, eikä se ole kylmää uskoa, vaan se on rakkauden kautta vaikuttavaa uskoa.